Huomenta kaikille pimeästä täältä vaan oikein mukavaa torstaita vaan 12 päivää kaikille. Jo 12 tammikuuta, elkaa 12, se on jo hurjasti menty eteenpäin. Tätä tammikuuta menty niin hurjasti eteenpäin täältä pimeästä vaan, kun ulkoa ei valoja tule. Sieltä ei mitään tule tuota ulkoa, vaikka kuinka verkot aukaseen. Joku sanoo, että avasen ne verkot, niin joku vaan on sanonut kauan aikaa sitten, että auon ne verhot, että tulee aurinkon tulee valoa sieltä, niin ei sitä valoa tule. Kun näette tässä videollakin, mulla verhot auki on pimeetä. Ei sieltä, vaikka kuinka verhot aukaistaan, niin täältä ei valoa tule. Tämä ei suota valoa ollenkaan tänne sisälle. Ei tule valoa, vaikka kuinka verhot avataan. Että näin se vaan menee. Ei tule valoa. Niin onko siinä mitään järkeä avata verhoja aivan turhaan, jos ei sieltä mitään valoja tuu? No, ei sitä sen enempää. Kysyinpähän vaan, sanoinpahan vaan, että onko tässä mitään järkeä. No, kukin voi päätellä ihan itse, missä on järkeä ja missä ei ole järkeä, mutta ei siitä nyt sen enempää. Täytyy laittaa sitten noin valot päälle, että saadaan valoa edes tänne videoihin, kun pitää laittaa sitten vähän valoja päälle ja kuluttaa sähköä, kun tuolta ei sitä ilmaista valoa tule sisään, mikä auttaisi sähkön kulutukseen, ettei tarvitsisi näitä tarvitsisi laittaa päälle, ettei tarvitsisi laittaa tästä päälle, eikä tarvitsisi laittaa tosta päälle, vaan tuolta tulisi valo, tuolta ikkunasta tulisi valo tänne päin. Mutta kun sitä ei tule, jos mä laitan nyt valot kiinni, niin sieltä tää menee pimeäksi. Tää pimenee heti, jos mä laitan valot kiinni. Tämä pimeni, mutta ei voi mitään. Mennään se kattoon, että suoraanko me kahvia. Tää on vähän tämmönen pimeä video sitten, mutta videolla ei voi mitään, kun on pimeä video sitten, mutta täytyy laittaa tämän videon nimeksi, että onpas pimeä video, kun ulkona ei tule valoa. Tai sitä ulkona ei tule sitä valoa, joka auttaa siihen sähkölaskuun, että tarvitsee näitä valoja käyttää. Näitä tällaisia valoja käyttää. Näin. Mutta ei mennä siihen asiaan, vaan mä laitan nyt valoja päälle niin paljon kuin valoja voi käyttää. Menkööt sähköä nytten, kun on pakko käyttää nyt valoja. Nyt on pakko käyttää valoja, niin menkööt nyt sähköä sitten. Sähkön säästöä pitää harrastaa aika runsaasti isolla kädellä. Sähkön säästöä pitää oikein runsaasti harrastaa. Joo. Venatkaas, mä käyn kattoo, löytyy, onks mulla kahvikuppi täällä jossakin? Vai jäiks mulla jotain, niin mä käyn kattoo. Noniin. Takasin tullaan, otetaan tosta kahvikuppi tähän lähellekin ja en löytänyt, se olikin tossa jo hollilla, mutta sitten. Näin, sitä kahvia. Jos joku haluaa nyt tietää, mitä kahvia täällä vedetään, niin tää on kolmas pottu. Sanotaan, että kolmas tämmönen pottu, mitä on menossa nyt kolmas. Se on kolmas tämmönen juhlamokka paketti mulla menossa käyttöön. Mä join yhden juhlamokan, sit mä otin vielä tämmösen juhlamokka. Ensiksi mulla oli juhlamokka käytössä, sit mä otin juhlamokan käyttöön, mikä oli suoratin toi pannujauhotus, ja sit mä otin vielä yhden juhlamokan käyttöön, mikä oli suoratin kahvi, ja tässä olisi neljäs juhlamokka. Ei tänä nyt pelkkää juhlamokkia juoda. Kyllä mä odotan, että mä pääsen maistamaan. Täältä pääsisin maistamaan. Ai. Presidentti kahvia, mutta Brasilia kahvia mä ootan maistaa. Maistan sitä.
Ja sitten maistan tätä presidenttiä. No kun mä sain Brasilia kahvia tossa. Mä sain Brasilia kahvia viime vuonna sitä. Ei nyt niin, ei viime vuonna, vaan toissa. Jouluna 2021 jouluna sain presidentti kahvi papuja ja sitä on, on käytetty. Näin. Niin mä en muista, olenko mä viime tuossa vuonna 22. Niin sen koko vuoden aikana mä en hirveästi tota presidentti, ei kun sen viime vuoden 22 vuoden aikana mä en hirveästi Brasilia kahvia juonut. Joinko mä edes yhtään, kun muutaman kupin mä olisin tainnut juoda, pikkusen taisin juoda Brasilian kahvia, mutta siinä oli Brasilian kahvijuonti tota, koko viime vuodelta. Mä en paljon juonut Brasilian kahvia. En itse ostanut, ei tullut lahjoituksena, niin ei. Kun kahvi on niin kallista, niin mä en ole ostanut kahvia pitkään aikaan mitään noita herkkuja ostanut, kun on niin kalliita. Jos mä oon jotain kahvia ostanut, niin se on mennyt tähän kahviin vain, kun tämä on ollut tarjouksessa. Tämä on ollut tarjouksessa melkein 4 eurolla 5:llä kaksi pakettia. 5-6 euroa 5-5 paketta. Toin sillä, että 5:llä olisi tarjouksessa. Eli mä en ole ostanut Brasilia kahvia ollenkaan, mutta kiitos nyt lahjoittajille, kun niitä nyt on. Niitä pitää, ne on juhlakahveja, ne Brasilian kahvit. Ne ei ole mitään arkikahveja. Toi juhlamokka on arkikahvi, jota juodaan arkisin tai jotain silloin, kun se ei ole semmoinen tärkeä kahvi, vaan se on semmoinen ihan normi juontikahvi, mitä voi juoda ihan koska tahansa, ihan miten tahansa. Mutta sitten kun halutaan hyvää kahvia, niin sitten juodaan vähän erikoisempia erikoiskahveja, niitä nautitaan sitten, niin kuin tässäkin on. Kostariikan tällainen kahvi, en ole maistanut Pirkan Kostariikan paahtoa tästä. Pahtuasta vitonen. Erittäin tumma paahto, suoratin kahvi Kostariikalta. En ole maistanut. Niin tähänkin pitää sitten tutustua niin kuin sillä, että se ei vaan juoda tosta noin vaan vedetä pottua naamariin, vaan sitä juodaan hartaasti ja valitusti sitä kahvia, sitä nautiskella, eikä sillä, että se vaan hörpitään äkkiä kitusiin ja sitten meni taas, että se ei vedetä kitusia. Taas meni pottukahvia, niin kuin tässäkin on. Katon nyt, mähän sanon, että tässä on nämä kaksi juhlamokkaa, on tässä kahden verran. Ettei ne mene vaan kitusiin noi kahvit nopeasti sitten. Kahvista pitää nauttia. Me suomalaiset olemme kahvin ystäviä. Näin se vaan menee. Me suomalaiset olemme kahvin yksi suuri kuluttajia. Me kulutetaan Suomessa, kulutetaan kaikista eniten kahvia, mitä muualla kulutetaan. Mutta sitten jos lähdetään tuonne muualle päin, ei Eurooppaan, mutta semmoiseen maihin, niin siellä menee teetä. Eli japanilaiset, ja Koreassa, mutta Japanissa ainakin, niissä menee sitten teetä runsaasti. Me ei pärjätä teen juonnissa oikein yhtään näille, että ne on sitten ne tietää teekulttuurista enemmän kuin me suomalaiset. Että miten teetä haudutetaan ja miten se tee pitää tehdä. Ja me suomalaiset ei siihen. Me ollaan vaan, että se kahvi, kun tehdään se kahvi, niin se on siinä. Ja ei muuta kuin ääntä kohti. Näin se menee. Joo, pitää kameroiden akkuja vähän säästää. Mä laittelin jo GoProt latautuun, kun tänään on meikäläisen aika vähän jutteleen taas tästä tilanteesta, että näin kun se nyt vahvasti näyttää siltä, että tämä yrittäjyys tai kevytyrittäjyys, niin se näyttää nyt vahvasti siltä, että sinne päin oltaisiin menossa, jos kun tästä ei nyt muuhun tule. Näin. En tiedä kannattaako meikäläisen enää harkitakaan sinne työmarkkinan suuntaan, kun mä en saa mitään palkkatukea, kun mä en saa mitään tukiakaan, niin sitten se on vaikeeta, kun ne ihmettelee, että kun ne työnantajat ihmettelee, että miksi minä en palkkatukea saa. No, minköhän takia? Kun en saa, niin en saa, ja that's it, se on siinä, niin sitä ihmetellään sitten. Ja työharjoittelu ei kannata ollenkaan, kun se on ihan ilmasta, mä en rupea mitään ilmaiseksi tekee. Kuntouttavaan työtoimintaan ei kannata mennä ollenkaan, kun mä en saa siihenkään mitään.
ei saa edes 9 euroa, mitä kuntouttavassa työtoiminnassa saa sen 9 euroa päivä, niin mä en saa edes sitäkään. Niin, joo, ei sinne nyt ilmatteeksi voi mennä. Näin. Ja on se jännä, että toi kuntouttava työtoiminta, niin eikö se ole tarkoitettu vuodeksi-kahdeksi vuodeksi, että olisi kuntouttavassa työtoimissa, vai kuinka kauan, montako kuukautta, ei tai monta, muutama kuukausi kai se on se, kuuluisi olla se kuntouttava työtoiminta. Mutta minä olin 6 vuotta kuntouttavassa työtoiminnassa, ajatelkaa 6 vuotta samassa paikassa, yhtä soittoa, niin kuin pistelin menemään siellä ainakin 6 vuotta. On se kyllä jännä, ettei kukaan herännyt siitä, että hetkinen, hei toi työtön on ollut nyt liikaa kuntouttavassa työtoimissa, niin sille pitäisi järjestää jotain muuta. Mutta kun sit kukaan ei ole sanonut sitä. Näin. Kun kukaan muu ei sanonut mitään, niin mä en ruvennut itse puhumaan yhtään mitään. Näin. Ai, näin. En itse ruvennut sitten puhumaan yhtään mitään, että jos ei päättäjät, tai jos ei muu taho osaa herätä siihen, että nyt, tai joku muu, että nyt toi tyyppi on ollut liikaa tietyssä paikassa, niin sen voisi nyt yrittää muualle, mutta kun mä en ruvennut itse puhumaan yhtään mitään. Näin. Mutta ei nyt siitä sen enempää. Tämä alkaa mukavasti tämä päivä tästä. Nyt mä sanon vaan pahoitteluni siitä, että kiivaasti puhuin. Tarkoitin, etten liian pahasti puhunut, mutta meikäläisellä nyt on aika vähän jutteleen taas siitä, että niin kuin millä, että mikä olisi se paras ratkaisu, mikä meikäläiselle nyt olisi hyvä, mikä se olisi, mistä mä saisin jalan sijaan, niin kuin nyt, että jos, että pääsisin siihen kiinni, että olisi säännöllinen palkka ja säännölliset kaikki, ettei vaan jää ihan taas tyhjän päällä. Sitten ollaan taas ja katsellaan taas, että eikö toi voisi päästä sille työelämään, kun mä en ole työelämässä ollut 39, sanotaan, että 39 vuoteen on työelämässä ollut niin kuin virallisesti. Näin. Mä oon vuoden työelämässä ollut, mutta siinä on meikäläisen työelämän kokemukset. Olen ollut vuoden työelämässä ihan töissä. Vuoden vaan, mutta sitten tuli kenkään, että lähtee. Näin. Vaikka mä kaikkeni yritin, että mä niinku hoidan homman hyvin. Ja kaikki ne sanokin, jotka mut otti sinne, niin mä tein kyllä hommat hyvin. Mutta sitten taas sen... Sitten vaan tuli semmoinen tilanne, että mun palveluita ei tarvittu. Näin. Se työpaikka katsoi, että minun palveluita ei enää tarvita. Näin. Että ei sille, itse en voinut vaikuttaa sille mitään, että kun työpaikasta saa kenkään, tai saa ensiksi lomautetaan ja saa pois, niin en itse voi siihen vaikuttaa, kun vain teen oman työpanokseni niin hyvin kuin ollaan ja osaan, niin eikä sille voi mitään, jos tulee kenkään. Näin, koskaan sitä ei voi tietää. Näin, vaikka kuinka tekisit työt hyvin ja olisit hyvä tekemään töitä, mutta silti siihen ei koskaan voi taata, että sulla jatkuu työt. Vai jos firman johto, se paikka, missä on töissä, niin katsoo, että tämä Jannu, vaikka on tehnyt kuinka hyvin ne työt, eikä ole mitään sanomista ollut, niin hänen palveluitaan ei enää tarvita. Ne voi pistää pois, jos ne katsoo, että me ei tarvita tätä tyyppiä enää, vaikka se kuinka tekisi hyvin työt, niin ne voi katsoa, että joku... Mutta sitten se voi ihmetellä se työntekijä, että miksi just hän saa lähteä. Mutta sille ei vaan voi mitään sillä. Se on tätä raakaa peliä. Se on tätä raakaa peliä nykypäivänä, mutta mä en lähde siihen sen enempää. Mut joo, mä en rupea nyt tässä enempää sitten puhumaan mitään yhtään mitään. Mä juon nyt kahvia, heräilen tässä ja katselen sitten tässä. Kiitos kaikille, jotka eilen olivat katselemassa peliä, mutta kun mulla vähän meni, kun mulla oli latauksessa noi pelit, kun siirrytään asiasta kukkaruukkuun tästä, että mulla oli eilen
pelasin tätä. Näin. Ja sitten tai yritin sitä pelata eteenpäin, mutta kun mä olin ladannut tämän pelin koneelle tai konsoliin, mutta sitten kun tätä ei ollutkaan, oli, tämä peli oli mukaan ladattu. Oli mukaan ladattu, mutta ei ollut ladattu, niin mä jouduin ne kampanjat lataamaan tästä. Noi kampanjat lataamaan tästä pelistä tänne, tähän, niin nyt ne olisi ladattu ne pelit tonne konsoliin, niin päästään pelaamaan. Niin päästään sitten pelaamaan sitten niitä sitten. Joo, pääsee niitä sitten pelailemaan sitten ja semmoista. Mutta joo, ei tässä nyt mitään sen kummempaa, niin tosta vaan sitten laitetaan tänne. Coffee drink. Eli juon kahvia. Missä? No. Eiks täällä olekaan semmoista? Ei täällä ole. Ei täällä ole mitään semmoista. Bitter coffee. Ei, toi on toi Pepsi Man. Hitto, täällä on Pepsi Manin. Täällä on Pepsi miehenkin kuva. Mä en tiedä, oletteko pelanneet sellaista peliä kuin Pepsi Man. Mä oon pelannut sitä. En ole itse pelannut, mutta olen nähnyt sen pelin. En ole itse koskaan pelannut, mutta tiedän pelin. Mikä on Pepsi Man? Niin tiedän. Pelin mä tiedän, mutta en oo sitten pelannut. Semmonen, että tulee ihmisiä auttaa semmonen tyyppi sinisessä puvussa tyyppi. Ja sitten yhtäkkiä tulee Pepsi Man, se juo Pepsiä ja huutaa sillä, ja hän on Pepsi Man, Pepsi mies. Näin. Coffee fine. Noin. Mutta joo, tämmöstä tähän sitten. Nyt kahvit naamariin ja tästä se sitten mukavasti alkaa tämä torstai tästä mukavasti alkaa sitten. Kun saadaan kahvit vain naamariin, niin eiköhän se tästä sitten ala mukavasti. Mut joo, ei tässä nyt oo mitään kummempaa, niin tästä sitten katsotaan, kun mä saan tästä lähtiks tää nyt sitten tulille. Joo, lähti se tulille, täytyy vaan katsota, millä tää nyt aukeen tuu. No poisetaan toi nyt ensiksi tosta, näette. Mikä tää on tää? Joo, hyvä. Joo, kyllä.
Mut joo, ei mitään, niin kyllä se siitä. Tästä aamu alkeen mä vaan tarkistin ton, että onko tullut mitään, kun mulla on toi Hound Showdown on peli, niin mä katsoin tietokoneelta, onko siinä jotain päivityksiä tullut, mutta tietokone, ei kun tuolle PS-konsolilla mulla sitä ei ole, mutta tietokoneella mulla on se peli, mutta joo, ei mitään. Mä pistän tästä pillit pussiin ja rupeen laittamaan tämän videon teille katsottaville, niin ei muuta kuin oikein mukavaa torstai-aamua kaikille. Nyt olisi pelikin ladattu. Tänne konsoliin mun täytyy katsoa tuosta konsolista vähän muitakin semmosia, muitakin tiettyjä pelejä pois, mitä mä en pelaa. Mitä mä en pelaa tuossa tota, koneella, niin tota... Ai niin, mun piti katsoa yksi juttu. Mä katon sen nopeasti tota... mä katon sen äkkiä ihan just, ottakaas nyt, mä katon sen nopeasti. Niin tota, nyt mä täältä Discord, tästä pystyn katsoa mun pelit. Ei Skyrimi, Max Payne 3:stakin olisi hieno päästä pelaamaan taas tietokoneella, mutta kun mä en tiedä miksi mä en pysty, sitä olisi hieno päästä taas pelaamaan pitkästä aikaa. Mafia mä oon pelannut läpi ton Mafian tosta. Missä se täällä nyt oli? Hetkinen. Bioshock on tossa. Bioshockia mä en nyt pelaa, mutta... No. Missä se tässä nyt? Niin toi! Dishonored. Niin mulla on ykkösosa. Mulla on se tietokoneella toi ykkösosa, mutta mulla on tuossa PS-konsolissa on se ykkönen, Dishonored, ja mulle tuli se kakkonen. Niin mulla on ykkönen ja kakkonen, mulla on molemmat nyt ladattuna siinä, niin mä voisin niitäkin sitten pelata. Eli tätä voisin pelata kans. Tota, voisin kans pelata sitten. Jossakin vaiheessa ykkösosaa ja sitten kakkososaa, niin siinäkin on pelattavaa aika lailla tuolla koneella, tai tuolla PS-puolella. Mä oon tietokoneella pelannut jonkun verran tätä jo, mutta vois pelata uudestaan sitten tuolta PS-puolelta. Mut joo, ei sitä sen enempää, niin nyt näihin kuviin ja näihin mukaviin aamun tunnelemiin oikein mukavaa aamua kaikille. Torstata kaikille. Jos sä näkee, niin...